mä nyt vähän kerron tästä jutusta, jota mua tosi paljon harmittaa. Se, että koska te siellä ruudun takana, niin te ette tilaa mun kanavaa ja mun entisellä käyttäjällä oli 5 tilaajaa, joka se teki Little Pets of videoita. Siis ihan oikeesti. Nyt kukaan ei enää tilaa. Johtuuko se niinku siitä, koska teekö mä huonoja videoita? Sanokaa se ihan rehellisesti mulle. Niin mä voin tehdä siitä kyllä sellaisen videon. Mä voin yrittää tehdä hyviä videoita. Mä yritän koko ajan, mutta kun en mä vaan onnistu. Voisiko joku kertoa, miten niitä tehdään? Ja niin, mut kuka ei edes tykkää mun videoista. Aina kun mä tuun kattoo hyvällä mielellä mun kanavaa, niin siellä on 3 tai 2 peukkua alas ja kukaan ei ole tykännyt niistä. Niin oikeesti, please. Mulla ei ole ketään enää sen takia, koska mä en muista enää sitä mun vanhan käyttäjän salasanaa, niin. Yrittäkää nyt edes tilata tää kanava. Onks mä tyhmä? Onks mä huono tekee videoita? Mistä se johtuu, kun te ette tilaa, ettekä tykkää videoista? Tää oli tämmönen lyhyt video, ja jos te haluatte, että mä loppaan, niin voin mä sen tehdä, mutta kun tää oli mun vanhempien idea, että mä alan vloggaamaan täällä, niin ei, sitten te vaan määräätte, että mun pitäisi lopata. Se ei oo reilu oikeesti. Yrittäkää edes nyt tilata vaikka tosta noin. Tiu. Siinä lukee tilaa. Oikeesti kiltit. Mulle voi siis lähettää postia osoitteessa Melina Jokiaha, Ohrakuja 11 02920 Espoo. Käykää. Te voitte lähettää mulle vaikka jonkun kirjeen, niin mä voin lukea sen videolla. Niin siinä on sitten postiosete tuolla alhaalla. Niin kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti katsotte mun kaikki videot. Moikka!